Terve! Nyt sitä ollaan tiellä. Hyvin pääs vielä kelekalla. Tuossa on yksi uhkova paikka vähän tuossa rannan lähellä. Jostain suusta syövyttänä sitä kivien ja heinikon kohdalta, mutta kyllä se muuten vielä kestää. Täällä on auennut tämän katiskan nyt tänne. Rampon toi. Nyt ruvetaan panna rampo töihin. Kahtakepa miten nätisti iltapäivän auringossa vesi lainehti. Ei vielä oikein ehkä kannata tuon venettä. Minä nyt tulen seuraavaksi tänne kelekalla. Kelekalla pelekällä tulen, en ota ottaa rekkejä. Ajan tuonne perrotan kelekan tuonne veden varraan ja vien sillä tämän venneen tuonne vinssille. Vinssillä vien tuon venneen tuonne salammeen. Hiukka on noussut jo vesi. Että nyt tuolla aukkii vielä mukavasti ja aukkii nuo rannat, nuo mikä on sitä varsinaista hauenpyyntipaikkoa. Niin ne on jo mukavasti auki tuolta, että nyt on toiveita ja lämmintä on eteenpäin. Nyt on toiveita tiellä, että tiellä olisi hyvä tuo hauenkutukeli. Nyt on kaikki mahdollisuudet, nyt on katiskoita mulla riittävästi. Nuo minä hävitän varmaan noita katiskoita, noita vanahoja alan, tai voihan ne jossain vielä pitää pyynnissä. Ja näitä on nyt 1, 2, 3, 4, 5 katiskoa mulla, että kyllä niitä on riittävästi. Tuonne tekis mieli, mutta ei pääse oikein tästä venneellä vielä. Tää otto päivä pari ja nyt on nousussa vessa, noussoo tuossa ja saadaan vene tuossa ja tuosta päästään sitä tuonne tekis mieli tuonne jääreunaan viiä katiskoita jo pyytämään. Sieltä ne tulloo hauet joukolla tänne utemaan. Niin nyt otetaan päivä pari ja viiään sitten nuo katiskat tuonne ja tuohon jääreunaan mennään. Siitä on joskus saanut aina jonkun hauen, mutta nyt saapi jo ihan tuonne kutupaikkojen lähelle, että semmonen on tässä suunnitelma nyt tälle pyynnille. Nyt mä tulen pelkällä kelekalla ensi kerran ja peruutan sen tuonne rantaan kelekan ja vien vinssillä tämän venneen sinne ja sitten pystyy kelekalla kun tullaan niin vetämään tuosta sitten maillekin venneen kelekan perruuttaa tuohon vaan aina. On kyllä nättiä tuo auringonpaiste. Oli muuten harmaa haikaroita kun tulin tuohon rantaan tulin, niin kaksi harmaa haikaroa lähti tästä jostakin tieltä. Sitten oli ihan älyttömästi telekkiä tuossa, että tuossa oli tuossa sulan vierellä oli niitä, ei kyllä lähes 10 ollut. Sillä siihen ei tekisi mieli oikein verkkoa viiä. Siitä saisin nyt tuon verkkorajan yli jo tuo. Siitä saisin nyt kaloja, mutta niin tuossa telekkiin käy niin pelko, niin ei kehtoo niitä pyytti. Mutta jatketaan tästä tilanteesta, kun nousis pikkusen tuo vesi vielä. 10 senttiä kun nousis, niin olisi hyvä. Noussoo kyllä nyt. Nyt on siinäkin meidän lähellä purossa niin kova liikenne veillä jo. Mutta nyt on koko ajan nousussa. Ylihuomenna kyllä se mieli tekisi, kyllä sitä tuosta nyt pääsis tuonne ja sitten pääsis jo takaisin, että vettää vinssillä tuosta. En tiedä, kun tuosta pääsis suoraan, minä tulen pelkällä kelekalla reitin saisin, mutta nyt minä ajan tuosta
Tuossa oli vähän uhkoavasti yhdessä kohti. Oli tehnyt reikiä syövyttänä tuohon kivin kohdalle ja heinikkoon, mutta Artta uskottaako sitä kelekalla ajo, mutta sitä mä pyyhkäsin yli. Tuossa lahen pohjukassa on. Mutta kyllä se vielä kestää tämä jää, mutta tuossa nimittäin, eihän tuossa jos olisi syvää, niin ei siihen olisi. Ainoa jää kelekan kanssa, mutta siinä kun on joku puoli metriä vettä, että siinä ei itse huku, mutta kelekka saattaa kastua. Puolisen metriä saattaa olla vettä siinä. Mitä muuten uskaltaisi urheilla menee tulla heikossa kun. Joo, kiitoksia. Kata, jatketaanpa tästä. Saattaa olla se niin paljon tuota painosta, että on tultava jo huomenna tuon veneen hinnoamaan tuonne järveen. Ainakin ylihuomenna viimeistään. Joo, kiitoksia.